Miltä maistui? Hyvältä, hyvältä. Mitä siinä oli? Vettä, vettä, ei muuta. Se on tuolta lähevettä oikein tuolta vuoresta. Lähevettä vuoresta mä kaivon sinne, sieltä tulloo painoves. Sanovat mulle kyllä, että ei tule, mutta mä kerta kaikkiaan kimpaantui ja olin Lapin ja lähin. Mä vääsin vaan sinne montun ja putket ja tulee. Paljonko sitä matkaa sinne tulee? Sinne on 800 metriä. Minkälainen mies te muuten olette? Jaa, no. No minä sit on hankala mennä itsestään kyllä paljon sanomaan niin eikä näin, mutta... Mutta tuota... jossakin asiassa semmonen... Ite mielestäni päättäväinen, niin kuin nyt justiin tässä vesijohtoasiassa. Te olitte sodassa jo? Vielä Karjalan kannaksella olin jo. Virpalen meni, niitä on se Lekselä, että meni läpi ja tuossa on rautoja ja Kyynäspäässä on ja... Ja niitäpä on suoraan sanotaan niin kituuna siitä sen kohta 30 vuotta. Niiden muistojen kanssa. Mitä sitä teette, kun teidän terveytenne pettää ja tuo talikko ei enää heilukkaan? Niin, se on, kyllä se on semmoinen kysymysmerkki, johon on melkein vaikea tällä hetkellä vastata, mitä tekee sitten. Jos ennen tuota niin talikkoherkiö heilumasta, ennen kuin esimerkiksi saakaan sitä pientä kansaneläkettä tai muuta, niin tuota. Se on vähän tässä vaiheessa vähän vaikea sanoa se tilanne. Mitä uskotte, jaksatteko kansaneläkkeeseen saakka? No epäilen ainakin, että ei tule mitään niin pitkään. Minkälainen teidän vaimonne terveys on? Huono, huononlainen on. Jalassa oli viime talvena oli veritulppa ja... ja muutenkin kunto on semmoinen paremmin arikuntoinen. Mitä varten te olette muuten näin helluntai pyhänä pellolla? Jaa, no sekin on semmoinen juttu, että sitä on oltava pellolla silloin kun on keli. Koska vilja olisi saatava maahan aina äkkiä keväällä, että se pääsisi lähtemään oikein niin kunnolla alakuun. Ja siinä ei auta katsoa toisinaan tehtävä yölläkin. Männikkömetsät ja rantojen raitat, laaksojen liepeillä koivikkohat. Ah, polut korpia kiertävät kaitat, kukkivat kummut ja mansikkamaat. Keitele vehmas ja päijänne jylhä, kirkkaus keurun ja kuuhan kave. Vuorien huippujen kauneus ylhä. Suomessa on lähes 260 000 viljelmää. Keskimääräinen peltoala on 10 hehtaaria. Tällaisilla pienillä, alle keskikoon olevilla viljelmillä elää noin 400 000 ihmistä. Veikolla ja Linnealla on 3 lehmää, joista he saavat päätulonsa. Kesällä ja talvella maito viedään maitolaiturille Lahden yli veneessä tai kärryllä. Syksyllä ja keväisin rospuuttoaikaan Lahti on kierrettävä. Tällöin maitoreissu on runsaan kilometrin pitkä metsätaival. Maitotonkan takana on koko perheen pitkäaikainen työ. On kynnetty, kylvetty ja niitetty. On hoidettu lehmät ja lypsetty. Syntymäpaikkani on sydän Suomen. Siis sitä suotta kogittelisin. Ah, täällähän aukeni ees elon huomen. Tänne mä toivon hautanikin. Täällä on naapuri heimoni verta. Täällä on ystävä voittamaton. Tänne, tänne on kaipaus kerta. Täällä on kaikki niin kallista on. Thank you.
Yhden lehmän tuotos on noin 16 litraa päivässä. Kun lehmä ei lypsä ympäri vuoden, keskimääräiseksi tuotokseksi muodostuu noin 11 litraa päivässä. Yhdestä maitolitrasta saa maidon tuottaja noin 63 penniä. Erilaiset kustannukset ovat yhtä tuotettua maitolitraa kohti noin 30 penniä. Tulo yhdestä lehmästä on siis keskimäärin 3,60 markkaa päivässä ja 109 markkaa kuukaudessa. Isännän ja emännän yhteinen palkka kolmen lehmän viljelmällä on näin ollen 326 markkaa kuukaudessa. Terves. Terves. Täytyy sitä viiä, ei tule kuule, niin sanä. Pakolta nyt. Tuotu, mä tuolta kautta kuledan kuule tuolta. Se on jääkin huonoa, niin. Ei jäätä, ei voi tulla en. Minä muuten katson tuossa tätä kivraaniota, että niin nappana kuivaa siinä. Et myyvämme, elätkö myyvä kuulen. Se sanoo, että tossa kiven raavu, että ei tarvitse tervata, kun pannoo kassaan kuivamaan. No joo, tojuma. Se on kyllä oikea. Kyllähän minua olisi lähettävässä viemään, voisi auto tulla no, kuule niin, kohta. Niin, terve. Tapan, terve. Terve. No, mitenkä se järven jää kestää, usko? Ei kestä jää ennen, ja minä tulin tuolta Kalamen kanssa. Aro, siitä hevosella veneellä ja kärryllä ja sieltä hankkeella. Joo, se käy niin heikoksi, että niin uskalla enää kulukin. No joo, minä lähden, terve. Terve. Ja nyt on Veikko tuonut tuottajan korpitietä pitkin maitolaiturille. Saitko Veikko näistä litroista sinulle kuuluvan palkan? Minkälaiset pellot teillä täällä yleensä on, nimenomaan teidän tilalla? No pellot niissäkään ei ole kyllä keumista, kun ne on 7 eri kappaleissa ja niissä on kiviä ja on nyt osa. Pienosa niin on sille, että on kiviä valtavasti. Entäs hallan osalta ja kirvojen ja niin poispäin? No halla tuolla lahen takana on puolet pellosta. Siellä kyllä on käynnä niin minun aikana niin hallakin monena vuonna. Ja kirvat on käynnä yhtenä kesänä. Kirvat söi kokonaan tuot, ei tule mitään. Ja aina kahtena kesänä vei hallahet ja olemattomia. Mutta ettekö se saa katokorvausta? Eikös hallan käynti ole pelkästään hyödyllinen? Jaa, en nyt muista tarkkaan, mutta minä olen eläessään suona. Olikohan jotain 8 markkaa tai 10 niillä mailla se oli, kun mä sain semmoisen jauholappun, kun ne saa jauhoja. Pienellä tilalla työ tehdään käsivoimin. Koneisiin ei ole varaa. Toisin kuin monet muut, Veikko ei ole hävittänyt hevostaan. On laskettu, että viljelijän työaika on 2800 tuntia vuodessa. Mainittakoon, että teollisuuden työntekijän työaika on 1880 tuntia vuodessa. Karjan hoitamiseen kuuluu vielä sekin, ettei siitä voi irrottautua lomaa tai vapaapäivää viettämään. Lomia tai vapaapäiviä ei siis ole. Sosiaaliturvan epäoikeudenmukaista jakautumista kuvaa esimerkiksi tilanne työeläkkeiden alalla. 5 peltohehtaarin viljelijän työeläke on 23 markkaa 15 penniä kuukaudessa. Lyhytaikaisessa työsuhteessa olevien eläkelain Lellin mukainen keskimääräinen eläke on 108 markkaa kuukaudessa. Työntekijän eläkelain Tellin mukainen keskimääräinen eläke
on 226 markkaa kuukaudessa. Valtion eläkelain mukainen keskimääräinen eläke on 792 markkaa kuukaudessa. Sairaanhoidonkin alalla tilanne on yleisen kaavan mukainen. Keski-, Itä- ja Pohjois-Suomessa on lääkäri 4-6000 ihmistä kohti. Helsingissä vastaava luku on lääkäri 600 asukasta kohti. Paljonko kolme lehmää antaa maitoa tästä vedestä? No niin kuin 50 litraa päivässä. Kuulutteko te johonkin tarkkailuyhdistykseen tai meijereiden yhdistyksiin? Tai... Ei kuuluta. Miksei? No näin pienen karjan vuoksi ei ole edetetty mihinkään tarkkailu. Teidän isäntäni sanoi tuolla pellolla, että teillä on osa pelloista Lahden takana. Millä tavalla te saatte viljan sieltä pois, sielläkin kun se on puitu siellä? No veneellä syksyllä täytyy aina raktorilla tuoda rantaa ja sieltä veneellä soutamalla tuoda sitten. Eli tuota moottorilla tuoda pois sieltä mietintä. Kyllä se on hankalata ja vaikeata. Missä sitä jauhotatte sen viljan? Kotona on kotitarvimyyny. Montako veneellistä noin parhaimpina syksynä, jos ei halla vie, niin on haettava? No niin kuin 60 hehtoa. 10 sekkiä niin kuin veneessä kerralla. Mitä sitten pidätte peltotöistä? No kyllähän peltotyöt ja näitä työtä tekisi, kun se olisi sen kokoinen tila, että siitä saisi sen toimeentulon. Mitä teidän terveydelleni kuuluu? No, kyllä sitä tähän asti on vielä jaksanut koko ajan näitä tehdä, mutta ei sitä tietyllä tavalla sitä tiedä. Mutta isäntä sanoi, että teillä on ollut jo veritulppa jalassa yhden. Niin, oli viime talvena oli veritulppa jalassa. Silloinhan se on hankalata. Pitäisi isännän tehdä silloin työt ja pitäisi sitä muuhunkin työhön ehtiä. Se on silloin vaikea, jos sairastuu. Kuka silloin lypsää? No meillä oli meidän tytär on silloin joka lypsässä. Missä hän nyt on? No hän on nyt metäistutuksessa tuolla. Veikon iloista ja suruista monet ovat yhteisiä muiden samaa ammattia harjoittavien kanssa. Mutta hänellä on myös omat erityiset ongelmansa, kuten muillakin. Veikon viljelysmaa on monessa eri osassa. Yksi kappale on saarissa venematkan takana. Talvella ajetaan heinät ja apulannat jään yli. Keväisin Veikko soutaa työvälineet ja siemenviljat. Syksyllä kulkee veneessä toiseen suuntaan vuoden sato. Naapurin loma-asutuksesta katsoen Veikon kevään ja kesän soutumatkat saattavat näyttää idyllisiltä. Myös Veikolle nämä luonnonolot ovat tunteeseen koskettavia, mutta tämän ohella ne ovat lisää suureen työtaakkaan. Thank you.
Missä on syy pienviljelijän vaikeuksiin? Täysin yksimielistä vastausta ei liene olemassa. Varmaa kuitenkin on, että yksi syy on tämän väestön osan poliittinen ja ammatillinen hajanaisuus. Hajoituksen ajan pitäisi nyt viimeinkin olla ohi, ja voimien kokoamisen tulisi tapahtua pian. Linnea on yksi kymmenistä tuhansista, kuten Veikkokin. He ovat osa Suomen suurinta vähemmistöä. Liikaa he eivät vaadi, vain oikeudenmukaista korvausta kovasta työstä. Onko vaatimus kohtuuton? Tulevatko teidän lapsenne jatkamaan tätä työtä? Kyllä poika ja tyttö on sanonut ainakin, että ei tule. Mitäs tälle mökille tapahtuu? Se on mulle arvuutusta, mitä tapahtuu, että onko sitten joskus tuota niin kesämökkien urannattajana joku rakentaa tai saakko lapset pitääkö muistona. Minkälainen on tämän pienviljelijän onnellisin hetki? No kyllä minulla on melkein minun kohdallaan sillä tavalla, että kun saapuu lauantaa ja mä pääsen saunaan. Saunan lauteen, niin se on. Siitä minä nautin. Kun mä kohtelen siinä tuota, niin liikettä kesämökkilöllä toisella puolella jo. Lainneet liplattellaan.